Jotain tolkkua Helsingin liikennepolitiikkaan. Minä olen Pekka Tiusanen, olen pitkän linjan lakimies ja pitkän linjan PS-jäsen. Helsingin kaupungin liikennepolitiikka on luokatonta. Autoilijan kampittaminen ja kyykyttäminen ovat vallitseva systeemi. Polkupyörä ja joukkoliikenne ovat ainoat hyväksytyt meidän keskustassamme. Helsingissä ei ole aina kesä. 3 kuukautta vuodessa on sellaisia, jolloin polkupyörä ei ole käyttökelpoinen. Väestöstä iso osa on vanhuksia ja nuoria ja heillä ei ole kykyjä, edellytyksiä käyttää polkupyörää ympäri vuoden. Edelleen kaupungin rakennuspolitiikka on huonoa. Kustannusarviot eivät pidä paikkaansa, työt valmistuvat myöhässä ja valvonta on huonoa. Lopputulos ei kestä aikaa eikä kestä arvostelua. Tähän pitää saada muutos. Helsingin kaupungilla on voimassa työhönottopolitiikka, jossa otetaan ensisijaisesti työhön ulkomaalaisia ja viime sijassa suomalaisia miehiä. Oli suomalainen kuinka koulutettu ja työhön sopiva, kokenut hyvänsä, niin hän on viimeisenä työhön otettavissa. Tähän pitää saada muutos. Jotain tolkkua liikennepolitiikkaan, jotain tolkkua rakentamiseen ja tasa-arvoa kaikille helsinkiläisille.